Kukkalan kontit lähtee liikkeelle. Tavallaan. Rekkamiehetkin puhuu aina, että kesä tulee, Tavallaan. kun Kukkalan kontit lähdetään ajamaan. Mutta missä on Kyllikki? Tähän vaan. Tähän se tulee. Tavallaan. Top. Tähän. Morjesta. Suomen kesäkukkalasta. Olen Kalevi. Tavallaan. Koordinaattori ja Tavallaan. Kemeralli. Tavallaan. Kalevi, hän on nähnyt monta kevättä, monta konttia, mutta jokainen kevät ja kontti on kuin ensirakkaus täynnä mahdollisuuksia. Juonko kahvit? Tavallaan. Rekkamiehen kanssa aloituskahvit. Tavallaan. Olemme Oulussa Kaakkurin pihalla ja kevään aloituskahvit. Kontit ajettu tässä Kaakkuriin ja Joutsensiltaan ja Muhokselle ja Raaheen. 14.5. avajaiset Suomen kesäkukkalaan. Tervetuloa. Kontit ovat perillä. Kaikki on valmista, vain Kyllikki puuttuu.